Eduskunnan rouvaklubin huvitoimikunta mietti, miten saliin saisi potkua. Istunnoissa miehet ne vain pallon vetää unta, muutenkin on homma yhtä sotkua. Salkullisen Viagraa he haki Tallinnasta, pastilleina tarjosivat ainetta. Huijauksen huomasivat miehet silloin vasta, housuissa kun tuntui lihan painetta. Ministeri kullillaan jo iskee tammipöytää, tahtoi löytää järjestystä laumastaan. Terska siinä väkisinkin pöydän yli töytää, purskahdellen spermaa joka saumastaan. Naimahimo leviää kuin kuppa Afrikassa, oikeisto ja vasemmisto yhtyvät. Toisiansa nopeimmat jo köyrikuppilassa, lehtimiehet jutun tekoon ryhtyvät. Eduskuntatalon pylvää, komea on mallia, varretansa vaikka ylvää, puuttuu 2 pallia. Siksipä nyt pylvää toiset, seisoo sisätiloissa, pärjätässä niille pois, et irstailujen iloissa. Suuren valiokunnan pöydällä on joskus pantu, kateelliset lehdissä on nyyhkineet. Silloin siihen kuulemma jäi tampaksista rantu, jota siivoojat ei ole pyyhkineet. Kuuluisalla pöydällä nyt makaa monta akkaa, selällään kuin lakikirja aukaistu. Aamuun asti pöydän pintaa karvapussit hakkaa, ennen kuin tää tilanne on laukaistu. Kuntosalin laitteilla myös edustajat jumppaa, miehet sekä naiset ihan parittain. Rouva riippu puolapuissa, häntä joku pumppaa, silmämunat kiimaisesti harittain. Kuumapanon draama käytiin saunaosastossa, jälkihoito muistuttaa jo kaskua. Edustaja kyrvän pani kiukan päälle jossa, ottaa Tenskan lämpötilan laskua. Eduskuntatalon pylväät, komea on mallia, varretansa vaikka ylvää, puuttuu 2 pallia. Siksipä nyt pylväät toiset, seisoo sisätiloissa, pärjätässä niille vois, et irstailujen iloissa. Eikä kukaan muista suoraa TV-lähetystä, jota juuri lehteriltä kuvataan. Studiossakin se aiheuttaa hämmennystä, Ropposelta kommenttia luvataan. Vaan ei arvokkuuttaan menetä tuo Lindin Harvi, totisena sanoo loppujuonnossa. Eduskunta oikea on runsauden sarvi, mainettansa toimivampi luonnossa. Rouvaklubin ujoin jäsen katsoo kauhuissansa, edustajat on kuin viljalaossa. Mitä tästä oikein ajattelee Suomen kansa? Vaalitkin taas on ja paikat jaossa. Kollegoita pari nousee juuri lattialta, ovat yhden panovälin lepäilleet. Tyynnyttelee ystävänsä Malta siskomalta, tätähän ne kuitenkin on epäilleet. Eduskuntatalon pylväät, komea on mallia, varretansa vaikka ylvää, puuttuu 2 pallia. Siksipä nyt pylväät toiset, seisoo sisätiloissa, pärjätässä niille vois, et irstailujen iloissa.